Mä olin ihan hermona tästä illasta. Kato, kun maailma on täynnä epäaitoutta. Joo, eiks ookin? No, treenaat sä? Joo. Tai siis selvästikään et, mutta voisit sä harkita, hä? Fyysinen kunto on tärkeää Shannonille, kuten näkyy, eikö, hä? Niin näin mä. Timmi! Me ollaan ravintolassa, kuules. Hei, tilaus Lucylle. Selvä, minä noudan. Kiitoksia paljon. Mä tunnen tyypin, joka voi korjata sen. Sä puhut normaalisti alta aikayksikön. Onpas täällä kuuma. Maistuuko ruokaa? Hetkinen. Onks sun päässäs perukki? Minä? Ei. Tiedätkö mitä mä teen? Mä revin ton Minä? Ei tietenkään. Tiedätkö mitä mä teen? Mä revin ton reuhka sun päästäs ja näytän kaikille, mikä nahkakuula fuulassa oot. Ei onnistu, neitiseni.